Mari, Suomi. Marjala pistää Nurmelle, Nurmi, Taponen, kiekko pomppii maaliin! Sinne se menee! Taponen jonglööra ja TPS tasoittaa tämän ottelun viimeisellä minuutilla 3-3. Ja se on Markus Nurmi, joka tekee sieltä ison työn. 58 sekuntia TPS ylivoimalla ilman maalivahtia ja Nurmi kuuntelee sinne IFK:n päätyyn, että mitä sieltä kuuluu. Siitä niin, pikku tippaus mailalla ja kiekko on IFK:n maalissa. Tässä näin, se nousee sinne ja tuomaristo siinä vielä kokoontuu vähän, mennäänkö tässä videotarkistukseen mahdollisesti. Marjala tarjoaa, siitä nousee ja kyllä tässä videotarkistus suoritetaan. Avaa keskialueelle ja sitten on Viljami Marjala vuoro seuraavana. Marjala, Kalle Väisänen tulee hyökkäykseen ja takaa tulee sitten vuorostaan seuraava yritys ja sinne painuu verkkoon, joten reppu heiluu koko ajan. Nyt sitä heiluttaa Markus Nurmi ja numero on 4-1 ja homma on paketissa, kun 5-0-8 ottelun kolmatta erää on jäljellä. Ylivoimamaali. Markus Nurmi viimeistelee. Siellä oli juuri toinen ylivoimakoostumus tulossa jäälle. Nurmi siellä vielä oli. Ja niinpä Nurmelle myöskin tämän kauden avaus. Maali tulee ja kovaa koulua saa HPK nyt siitä, että kun rangaistuksia tällä tavalla ottaa näin jättimäisen määrän, niin mitä siitä sitten lopulta seuraa? Siitä seuraa tätä. Eli verkko räpisee ja ritisee. Ja Markus Nurmi vielä kerran viimeistelee, joten numerot ovat 4-1. Ja TPS-kannattajakunta on riemuissaan siellä, se on selvä asia, joukkue jatkaa voittojen tiellä. Avausvoitto tuli jatkoajalla, nyt tulee sitten ihan puhtaasti varsinaisella pelillä. Tepsistä aiemmalla reissullaan. Nyt rangaistusta jäljellä enää hetki, kun Nurmella on paikka. Nurmi tulee ja iskee ylähyllylle. Katsoo ensin ja sen jälkeen yllättää Oskari Setäsen. Ja aivan sillä, juuri sillä hetkellä, kun Emanuelsson tulee pois rangaistusaitiosta, niin Markus Nurmi kauden 12 osuma. Ja se lähtee kyllä pienellä ranneliikkeellä. Sinne menee kuin lintu pesään. Ja Markus Nurmi siirtää TPS:n ottelussa 1-0 johtoon. Tässä vielä yllättäen tulee vähän tyhjää tilaa, kun Dastuu pikkasen pudottaa siinä. Ja Nurmi käyttää tuon tilan ja ajan tässä näin. Ja Setänen on huomaton hanskan puolelle. Räpsähtää ja terävästi sinne. 1-0 TPS:lle Markus Nurmi, kauden 12 osuma Markus Nurmelle. Ykkösellä heti hyvä yritys Suomelta kiekkoon, uudestaan jo Nurmi. Nyt on hyvä ote Tepsillä, vähän kärkikynää siihen mukaan Markus Nurmelta. Tämä homma kyllä onnistuu, tulee erittäin vahvasti sieltä ja panee etukulmasta kiekon verkkoon. Nurmelta erinomainen henkilökohtainen suoritus, vahva vääntö. Hän on vahva näissä laitakamppailussa, tulee sieltä voittaa lukkopelaajan ja iskee etukulmasta kiekon häkkiin. Ja se tietää sitä, että hunajata alkaa soida. Gatorade Centerissä kauden 9. maali. Markus Nurmi siirtää kotijoukkue TPS:n 1-0 johtoon. Sinne livahtaa tässä vielä Nurmenen kynät ensin. Sen jälkeen vahva kamppailu laidan lähettyä, tiputtaa siinä lukkopelaajan kyydistä ja iskee etukulmasta. Se on Josh Brog, joka jää kakkoseksi tilanteessa, vaikka tarjoilee keppiä sieltä, mutta ei ehdi mukaan. Ja etukulmasta löytyy sieltä kilven alta, kilven vierestä sen verran tilaa, että se on 1-0 TPS:lle ja Markus Nurmi kauden 9. osuma. Näkymättömissä ollut ruotsalaislaituri. Nyt puolestaan Markus Nurmi. Nurmi loistava tilanhaku keskeltä ja Ruskon leijona upottaa. Kyllä on Markus Nurmi nyt erinomaisessa iskussa. Tekee edellisten 4 pelin sisällä 5. maalinsa ja tähän viikonloppuun 3. maalinsa. Ja Markus Nurmen maalilla johtaa TPS nyt maaleille 3-1. Nurmi nappaa kiekon laidalla. Ässät levittää punaisen maton, jota pitkin Nurmi kävelee ja liukuu keskelle. Ja upottaa sen jälkeen myöskin hienolla hyvällä viimeistelyllä tunnelista sisään. 5-0-6 pelattu toista erää ja 2 maalin karkumatka pallossa.